Tuolta tulin, eli lähdin Kurkilahdesta liikkeelle. Nyt on tässä Olkkosen saareen lähtee tuonne suoraan eteenpäin tuo polku. Niin kuin tuonne, no siitä kamerasta katsottuna tai tästä tuonne eteenpäin. Vasemmalle on terettiin vielä 1,5 kilometriä. Lunta on semmonen 20-25 senttiä ja suo osittain jäässä, mutta se on niin paikotelle jäässä ja paikotelle sulaa, että siitä oikein voi luottaa tuohon suolle menemisestä, ettei sukset kastu. Tuossa äsken kävi ottamassa muutamia kuvia tuolla suolla, niin sehän teki sen, että sieltä löytyi vettä yllättäen ja sukset uppos sinne ja sitten uppos monot myös nilkkoja myöten. Sitten tietysti tietää, kun ne sukset kastuu, niin sen jälkeen sitten ottaa aika hyvin ton lumen. Jouduin vähän puhistelemaan, että pääsee eteenpäin. Lunta on tosiaan tommonen reilu 20 senttiä. Helpoin pakkaa hiihtää tässä pitkospuilla. Ei mikään hyvää tässäkään, mutta helpompi on hiihtää kuin kävellä. Ei ole liian leveä tää yksi lankku tässä hiihtää, mutta ei tässä pysty. Tavallaan vaan tarkkana, ettei lipsu jalat tuonne sivulle, kun se on niin märkä. Muistan nyt tuossa aikaisemmin sanoa, silloin kun lähdin tuolta autolta, niin pakkasta oli 12 astetta ja aika jäätävän kylmä tuuli oli silloin, mutta nyt vaan enää hirveästi tuulekaan, tai ihan mukava tämä. Kyllä nyt tulee viestiä sitten, lähin tauti. Kyllä on nätti keli, voi hyvänen aika. On täällä Peretin lintukornilla ja semmonen 3,5 kilometriä, 3,4 kilometriä on hiihtänyt. Nyt olisi tarkoitus tässä vähän kuvata maisemia ja nautiskella tästä kauniista säästä. Ja sen jälkeen sitten tuolla vähän matkan päässä on toi Peretin laavu, niin sinne mennä sitten paistelemaan makkaraa ja lämmittelemään ruokaa muutenkin ja sitten tietenkin kahvit siinä. Aamulla kun lähdin tuosta Kurkilahdesta, niin pakkasta oli 12 astetta ja semmonen aika jäätävän kylmä pohjoistuuli. Tuo Suomujärvi ja Koitere on vielä auki, niin täällä kosteutta kohtuullisen hyvin. No nyt toi pakkanen on tietysti lauttunut, kun aurinko on noussut ja nyt mikään kauhea tuulikaan on, että ehkä varmaan joku semmoinen 3-4 metriä sekunnissa tuuli. Lintuja nyt ei näy hirveästi, tiaisia näkyy, mutta mitähän nyt on joka paikassa. No katsotaan mitä päiväaikaan näkyy. Viimeksi kun oltiin täällä, niin kuvasin Lapin tiaisen tästä Teretin tornista. Se oli ihan hyvä bongaus kuitenkin, kun niitä ei tällä korkeudella Suomeen vielä pesi vaelluslintuja.